Meidän pitää yhteinen joka sessio järjestää. Joo, niin pitää. Terve vaan. Morjesta vaan. Oi, Wasko! Äijä, miksi sä otat tois? Äijä, pitäisikö sun mennä toiseen, äijä? Meillä on vaan pahilta. Oi, no, mei, äijä, sua, sinä on vekuen. Äijä, mikä sun nimi on? Mä puhun slangia nämä tyypit. Meikä on Vallosluttinen, morjes. Tässä rahapäivä ei perjan tuntuu, että mä tiedän. Meikä on Vallosluttinen, morjes, vaan meikä on uimakoulun menossa. Meikä olen uimakoulun menossa, niin siksi vähän tämmönen höpsömpi tyylikki. Uimaan ollaan. Joo, Jari on myös sillä lähdössä. Ai, haluutsä mennä uimaan? Joo, me ollaan menossa Jari ja Susetin kanssa uimakoulun, kempi uimakoulun. Kuuntele Vallos. Jää vähän eppelet, että sinä et pysy pinnalla. Mennään uimareissuun, tiiäks? Ei me lähdetään uimaan. Ei me lähdetään uimaan. Ei me lähdetään uimaan. Hups, hups. Me ollaan virkavaltaa nyt raikuttaa. Me ollaan virkavaltaa kaikki. Jari, näillä on puukot. Ei mua kiinnosta, ketä te ootte vittu, te ootte vuorosta. Jari, näillä on puukot tällä isolla miehellä. Mene Vallos, mene Vallos, tee mitä ne haluaa. Hyppää kyltiin. Joo, katohan lihava mies sinne, niin kuuntelehan. Nyt Vallos tottelit. Kuuntelehan. Jari, en mä saa selvää, mitä se iso mies kiehukkuu tuossa. Me tässä. No niin, Vallos, ala tulla. Morjesta, kiikarimies, ootko me täällä? Jee, no niin, hyppää sen takakonttiin. Ei, mene sen takakonttiin, no niin, check. Alright. Ei, se mene sen takakonttiin. Me lähdetään, että se on uimaa, nyt me lähdetään uimaa, tiiätse. Joo, se soitte ja Jari, niin mä käyn pyörähtämässä tuossa ukkujen kanssa uimassa. Jee, no niin, se tulee uimaa sieltä, boss. Joo, mä käyn pyörähtämässä ne. Tuu peräsaaja, tuu tänne konttiin. Hän taas sinne, morjesta vaan. Mene sinne konttiin, saa typerys. Äijä, nyt sun kannattaa tulla meidän perässä oikeesti. Mahtuuko tänne? Mittäpä jätkäs on tuohon ja let's go for a little swimming trip. Juu, mitäpä on ukot touhuna tässä, ootteko muistana äänestä? Yeah, shut your bitch ass. Shut your bitch ass. Ai, ketä sä oot äänestänyt? Ketä sä oot äänestänyt? Ootteko tuo äänestänä Vallosluttista muakki? No, ei me sua olla äänestetty. Ollaan. Mit me oltais? Meikä on eholla pormestarin vaaleissa tänä vuonna. Joo, meikä oo... En oo vaalimaannoksikkaat tehnyt vaan. Minnekä me mennään, hemulittini? Kuuntele, se kaikki selvii pian. Don't worry, Carl. Se on kuuntele. Alright. Jää, yeah, ja nyt minä opettelen uimaan. Ei, kuuntele. Alright. No vittu, no vittu. Onko tämä teidän niinku semmonen yllesi uimaranta, no, missä käyttö... No, mennä tänne, mennä tänne. Ei, mennä tänne, mennä tänne. Ai, me. Siinä ei stiksä. Ei saa tullut verkleivä. Mitä sä kieltä puhut? Mitä kieltä? Mä en osaa kiivetä. Jää, mä vaan, mä tuun perässä. Alright. Joo, ei mä sä laitat sun puhelimen muuten. Ei ihan tolleen vaan, mä oon kysynyt. Joo, ei, se on mukana vaan. Ei, mä tarvitse käyttää sun puhelimen. Ei, meillä on nyt elämys. Ei, meillä on kyllä. Ja sun ei kannata ottaa tietysti pounia messiä, se menee paskaksi. Se on XKV-nelonen, se kestää kyllä. Mä kuuntelen, annan sun puhelimen. Mä en usko, että se kestää, tietysti. Kuuntelen, annan sun puhelimen tänne, mä fuck. En varma, se on meikä omaa kännykkä. Kuuntelen, sä annan sun puhelimen tai... Alright, älä riehu. Ei hiissata yhden. Tää... Bro, mä en ymmärrä mitä kieltä te puhutte. Äijä polta se rööki. Äijä polta se rööki. Jää, ei siinä on rööki. Alright. Jää. Jää, tuu tänne tietsä. Smoke this shit. Meikä yllänsä röökkii polttele, vaan kokkeillaanpa. Jää, mut äijä nyt se poltut, tietsä. No niin, otat kunnon hitin, tietsä, kunnon hitin. Jää, laita se snippu pois ja sitten... Tää on kyllä aika pikeä kovaa. Jee, bro, saattaa kirjoittaa. Nyt rupes jotenkin huippaamaan. No niin, jää, tuu tänne, no niin, on kaks huippaa. Tää on jotenkin vähän jännä olo, että... Hei, polta se toinen vielä, tiiä, että sä saat hyvä olo. Jee, right. Bro, hän saa olla firmaa.
Täältä on kyllä kerrannat näkymät järvelle. Yeah, mä voidaan vielä hyppää. Meillä on kiire. Osuuko se uudella? En. Silloinpä olin menossa uimaan. Onko sulla hyvä tasapaino? Ei oo, että motoriikka on kuin apinalla. Että... Jee, sä oot osaa uija, mä kerron sulle, ja tiiätsä, vittu... Mitenkä se uija? Swingaa sun käsi, tiiätsä, joka puolella, potki jaloilla, tiiätsä, ja tee kaikkea, että sä pysyt pinnan. Alright, sitä koiran tyylistä mä oon kuullutkin, mutta... Jee, anna mennä. Jee, bro, mutta se ei oo se dogista, tiiäks saman minkin baby. Joo, en tiedä, mistä puhuttekaan, että... Ootteko käynyt kalalla nytte, että... Jee, on... Meikä ei oo käynyt vielä tälle kessää kalalla kertokkaan, että... Jee, en käy. Ai se oli tyyli vuosi, jos 2005, mä menin fajan kalaan. Alright, tuliko mitään? Ai sä sanot, että kalasta minä olen ihan turhaa, tiiäks? Joo, tuliko? Saitteko jänkäkoeroa tai jokiproilijaa? Bro, ai tiiäks mitä mä sain? Ai mä sain turpaa. Ai iskä veti turpaan pienenä. Jee, se veti turpaan mua. No voi saatan. Ai se on surulleen tarina. Mä sen kyllä jotenkin osaa aistiakin, että turppa on saanut halejen sijasta pienenäkin. Jee, juu, kyllä sen pystyykin huomaamaan. Niin tulee ihan parkkitilanne. Miks disrespect us my fucking bros team, man? Mä ei kellekään puhutukka. Mä puhun sulle, kuuntelet sä. Joo, kuuntele, vaan ei tota sijasaksoa, en ymmärrä, että... Kuuntele, kannattaa rupea ymmärtämään. Jos sopitat mulle korvaan paremmin se. Naa mä tiiä. Tuu lähemmäs vaan. Motherfucker tiiä. Tuu korvan lähelle ja supita. Ja voit näykkästä myös korvan lähestä, jos oot sitä miehiä. Naa mä, kuuntele. Alright. Lil team. Motherfucker, kuuntele. Miksi, why you disrespect bros team, man? Ohoi, onko täällä tulkkia tai jotain? Kuuntele, ei miksi epäkunnioitit bros. Tämä saatanan kypärämyssymies, niin ei nyt oikein puhu meikäläisen kieltä. Ei, kuuntele. Aja, voit sä ottaa tuon huppun pois päästä, oot varmaan kuule kunnon. Ei, tämä on uimahuppu, tässä ei oo mitään kuulosuojata. Ei, kuuntele, mikä vitu rikkinäinen uimahuppu sulla pääsee? Tämä on meikäläisen, kun meikäläisellä on justiinsa, niin tärykalvon tulehus ollut, niin tää estelee sitä tärykalvon veden päässä. Damn. Joo, mulla oli niin tulehtunut korva, niin se tärykalvo meni box. Mut kuuntele. Miks sä epäkunnioitit brokussiina? Epäkunnioitit? Ei, sulla oli ihan puheet, mutta sä et tullut, tiiäks? Jää, sä menet sun äänestä hiffukset. Puhkapa yks kerrallaan, ei saa selvä, kun tässä on tämmönen ihava vauva ja saatanaan tonttu, niin nyt... Ei, kato itse, se ei ollut hirveen kaljon maha. Joo, meikä tykkää oluesta, että aina tulee viikonloppuisin ja no, rentouttua. Se näkee, se näkee. Ei, oot sä tänään juonut? Oon. Jää, mitä muut sä oot tehnyt? Ihan yhdet GT-t otettiin Jarin kanssa pizzerialla, et... Jää, sä smoukkasit äsken kans. Aijaa, joku röyki oli siinä. Ei, pitäks mä ilmoittaneet poliisille, että aijaa pohtanut budia? Joo, jotain röykkiä me äsken vejettiin, että... Okei, oot sä ikin uinut, oot sä ikin koskettanut vettä? No joskus ihan pienenä, kun kastettiin, niin... Jee, yeah, mutta sä et pelkää mitään, tiedätkö, tää on uimahyppyä. En, meikä on Navy Seali vanha, mä oon hyppinyt kopteristakin. Kuuntele, ei. Paljon tää puhelin maksaa, how much man? Minä oon saanut se isoisältä joskus lahjaksi. Mitäs mä elät joskus, onks toi joku vanha malli? Se on niin vanha malli, sinä ei nettiäkään tai olla näillä näkymä. Damn. Mulle riittää tuohon Doro ihan hyvin. Kunhan mä vaan soitan ja laitan viestiä. Jee, tiiätsä, me voidaan sun puhelimella ja me voidaan ottaa video sit, kun sä hyppäät tonne alas. Juu, se passaa. Meikällä on niitä sunttivideota paljonkin. Venä. Et sä ollu, tiiätsä, pormestari ehdokas? En varma ollu. Äsken sä sanoit, että äänestykää mua. Voi minä varmaan kännissä osallistunut, niin ei näitä muista edes. Jee, mutta tiiätsä, sun kannattaa tiiätsä, laittaa se video tuonne Twitteriin tai johonkin. Juu, ehdottomasti siellä on jo se... siellä on jo yksi tältä päivältä ihan Jari kuvasikin, kun tehtiin stuntti, niin Jari sai sen. Jee, kannattaa tuolla siitä tässä postoilla.
Ota se puhelin kätään, tiedätkö, ota video tästä, ota video. Joo, ota video. Mäkä sanoisin, että morjesta, se on Action Luttinen tässä ja se on. Me poistutaan täältä taustalta ja niin totta. Ai se on että Dudson. Onko se kamera vaan? Onko oikeesti pakko hypätä? Helvetti korkealla. Jää. Ai, ei tää ne äijät. Jos sä pelkää mitään, jos sä oot King of the City ja tiedätkö. Oh, kun ei jaksa, saatana. Jää, bro, kyllä se jaksa, no niin. Joko video käypi? Tiedätkö, siitä vaan kuvataan ja me mennään vähän taamuvaksi. Joko se käypi se video? Jee. Alright, se on Fallos Luttinen, Action Man, The Pormestars. Se olisi uimahyppy. No niin, palauttaa, morjesta. Tää on Pellehyppy 2, wow.